Kelle? No ei, ei oo kukaan. Marko saa tuossa ihan tyytyväisenä Pavel on voinut tänään hieman se heidän oli. Pavel on voinut tänään hieman heikosti, koska sillä oli eilen kilpeänä taljaa. Se on aika kaapeena. Sinun pieni haaste. Suojelua saa nyt nohtumaan. Täyttä. Otetaan takapäin. Mä en käy nyt katsoa takapäin. Kyllä jotain, joo. Tohotaan niin. Tupeissa on jotain, koska on se, että jos me annan kuljettaa Pavelin tuolta takaisin. Niin. Se on ihan varma, että Pavelin yritteli ei mahdu messiin. Se ei ole koskaan valmis. Sille huolimatta se ei tule mahtu messiin. Joo. Pitääkö ihan valmis olla? Mä voin ottaa vaikka syöpäiset. Sä oot tullut tuomista kesällä, mutta ehdottomasti. Tuonne vaan tosi hyvin. Tai käydä saunassa jossain vaiheessa. Mietitään vietit. Kiettii yhden. Se on just hyvä. Vietille ilman saunassa. Mutta eikö sulla se, että tuonne Raksalle viedään osa, koska niin. Jos mä yritän joka tapauksessa hakea Pavelin konetta tai niin. Jossain kohtaa, annot muita bokseja. Yksi voi jättää tänne. Niin. Lisätä rajoittiin boksiin. Sekin ihan hyvä. Erinomaisuus. Mä luulin, että me ollaan viiden päivän kuussa. Siinä ajassa niin kuin... Se ehditään kasaamaan ja opettele käyttöön. Joo. No mulla on tässä se, että... Mutta mä kyllä vähän pelkään, että se on yhtään lyhyempi kuin viisi päivää. Tässä on tavallaan nyt kolme päivää käytetty. Ai niin. Ja vauhti on ollut sen verran kova. Että... Et ei tässä nyt ole samalla pystynyt niin hirveästi. Jos haluaa opiskella teorian jo, niin silloinhan mulla oli ajatus, että ensin kertoo tietyt asiat läpi ja näyttää niin jonkun viikon menee malli kirjoitettuna tämmöistä. Niin siitä jengi pystyy sitten tavallaan itsenäisesti tai kautta opastettuna etenemään. Mutta kyllä se viisi päivää on niin mun mielestä pakko olla. Onko se ennoityltä? Ei ainakaan alettiin kasaamaan. Meillä oli striimi, oli melkein 9-4-8 pidempään tänään osakkeessa. Ei me aloitettu ennen kuin valittaa. No, se kyllä näkee. Ei, niin, jos miettii, kun peruskurssipäivä kuitenkin on se yleensä se 7,5 tuntia, silloin tuolla tunnin saa. Niinpä.
taukoja. Niin, onhan niin, mekin pidetty taukoja. Niitä kyllä. Kyllähän nekin on syöty. Mutta sille, että en mä usko ainakaan, kun jo oli hirveä kutelu, että viisi päivää on niin pitkä, että eikö sen voisi kolmessa pitää. Mä olisin, että kolmessa päivässä voidaan pitää niin kuin se, että me saadaan just printerin kasaan. Ei kukaan opi, mutta printerin kasaan. Se ei ole sitten niin 3D-tuloskin kurssi, vaan se on niin kuin Tarantulan kasaan. Voisi tehdä kaksi päivässä, jos on. Joo, ja siis mä ajattelin, että jos nämä niin kuin säädöt on valmiina, niin tai osa. Tietyt osat on korvattu ja semmoisilla, jotka voi niin helpommin, eikä tarvitse viivailla mitään. Niin. Ja jos tavallaan ohjaa ennen samalla saa. Sitä minusta saa taas laajuuden. Niitä on sitten silleen tehnyt niitä omalla tasolla, että voi olla noin kaikki kelkat erikseen, että niin, nämä osat niin, tulee näin. Joo, ne tehnyt täällä ehdota teemalla. Sitten sillä tulee näyttää. Ennen jos, kyllä. Sitten pöydältä vetää tavalla tämmönen. Niin, ja sitten siitä on käden, kun se olisi mallut kappale siinä jatkuu. Mä olen paitsi esillä on hyvä, koska jos se on oikein tasattu, sulla kertoo, että olisi noin niinku hankalat ruudut ja mihin kohtaan tää joku kannattaa laittaa. Ja siis se on tosi. Mä mietin, että pitäisikö tuosta tyhjästä tehdä niin oikeasti semmoinen, että haltuun semmoinen stokkara. Ois. Ja miten ilman niin kuin mitään lisää osia. Ihan täsmälleen käyttäen vain työkaluja ja osia, jotka on tossa. Ja siitä tulee kätevästi samalla sit se niin kuin esimerkiksi kappale kurssi. Kurssilla kyllä mieluusti kasasin vähän paremmin osilla. Plus se, että jos kurssilla vie mennessään, niin pakko olla ainakin tuo pöytätaso. Jos sulla on noin vakio kulmapala, eikä tätä pöytää, niin kun sä kuskaat sen kotiin, niin se on niin kuin joka pystyisikö siirtää. Ja kun mä viitetty, pystyisikö tämän ostamaan, jos tässä ei ole, niin jos sitä ei ole ruuvattu alusta. Tämän ostaa, mutta ei se suorana pysy. Niin. Se kuljetaan niin, sen, niin se on joka suuntaan niin kuin pikkua. Nimenomaan se ei pysy. Ja sitten vähän niin kuin kasaat sen kotona uudestaan, että kaikki säädöt jää tuolla. Mutta sehän on paskas, että esimerkiksi näitä säättää pyöriin kohdalla, sitten tässä on kaikki nämä. Niin on. Sen takia tuo pöytä on ihan pakollinen ja kiinnitysosa. Mutta siis periaatteessa sen ei ole pakko olla niin kuin tuommoinen vakio. Niin voi olla mikä taas levy. Se voi olla vaikka, niin kuin, niin se voi olla vaikka baneri, johon on niin kuin valmiiksi parattu reijät. Ainakin nyt tehty esille. Okei, siis johonkin. Tavallaan siellä voi olla vaikka niin piirretty, että tähän kohti tulee yläksi ja tähän kohti. Ja tämä niin oppaana jo piirretty. Jo. Tässä on tämä on etupuoli, tämä on takapuoli. Tämä on vasempaan muuta. Sitten kun puhutaan jotain vasemmassa laidassa, niin se kummasta katsoo. Kun vanhempi vuosi on Siemens, tämä on jotain valkokin, mutta on vähän herkkiä. Niin sanottu ruuasta, niin kun ollaan kertaa. Kyllä se, no sama, se on vanerissa, se vedät sitten kiertaamaan sen reijän paskaksi, se on paskaksi. Mutta jopa vaikea vetää paskaksi. Vaneri on kyllä aika paljon kestävämpi taso. Niin on. Koska sieltä on aika puute. Kyllä. Ja sitten tämä paksu maneeri, se on ohkainen, on aika joustava itsessä. Mutta joo, kyllä tämä niinku, saadaan kolmessa työpäivässä ei tule tapahtua. Se on tuolla lankassa, Teppo. Joo. Joo. Mä
siis Teppo varmaan syö ennen lähtöä. Selvii perille asti. Joka oli lähinnä nähty syö ennen. Mä varmaan hengaan heti. Itse takaisin sitten. Aamuun. Mä ajattelin 80 aikaa. Okei. Okay. Ikinä. Koska? Mä voin olla sitä sun mukaan. Kummalta? Sinun. Joo, Marko menee vielä pidempään, jos sitä tiesi kiva. Kuka muuttaa Matin kyllä? Joo. Joo, auttaa selvä. Siinä on tota... Tähtiä, missä penko. Moi. Just tuli. Sä olet nyt tehty koko päivän luokkaan. Mitä takia mun piti tehdä? Siis mä sanon, että mun pitää, mä lopetan sit kuuelta. Voisit sä siirrytä sit vielä tän teemme? Hyvä selitys. Mennään.
Ehkä tarvii koko ajan ahmi. Hyvä sää. Se on loppu.
tänään tullut vähän syötä. Okay, Teppo just left, took one printer. We are not sure if we continue more today. We have short discussion soon. If not, we're going to continue tomorrow, but I'll stop the stream now so you don't have to look empty room for too long. And I'll inform in Facebook if we continue today. Or if we continue tomorrow, so catch you later.